Explain the situation. Mut sit Tervetuloa! Ehditään helvettiin tää. En mä vielä, tässä ei kyllä akku enää paljon. Mun pitäis käydä ostaa uutta. Heitä sit kun loppuu akku. Joo. Tarviko mä huomenna tätä? Et tarvii, hei nyt lähti. Live a little man, vittu. Heitetään, tää meni rikki sit täällä näin. Mä otan tästä. Sanoo mulle, yrittää mua kusettaa. Tää meni sit rikki. Meikän puhelin. Mitä tästä sai Onks toi sun puhelin? Et saa rannalle saakka lentää. En mä tiedä tuolla mitä toi on rikki Ei oikein. tässä jotain joku ikkuna. Se rätisää vitus. Tota. Hei heitä sit kun sä oot heitetty jos jotain Laita mun kamera jos sä heität se. Sähän heität jotain lintua tai jotain semmoista. Sorsa. Heitä sorsaa. Heitä sorsa. Näytäks mä linnulta? No. Ei oo kyllä unohtaa. Ei täällä oo mitään mun muista. Video kautta video. Vielä pataa. Yeah. Pataa Joo, tsekkaa. I heard you like videos, so I put a video into your video. Ei tää on mun käy mun mielestä. Ei käy mun mielestä. Käykö? Noniin. Mä lähetän omaan, täällä on muuta. Sellaista. Here we go. Nyt lentää tonne asti. Et tätä ulkoilusta. Äkki. Ota polville Niin. Se liukastuu, mä nauran menee tosta portista. Ennen meni se puhelin. Blups. Ei vittu mun puhelin jättää. Hei, nyt ei voi soittaa kertaa. Nyt oli tyhmä teko.